esitystä Lux Helsinki -festivaaleilla. Esityksen ohjaaja on Antti Sunila, tanssikoreografi Kristiana Casadio. Ja esityksen on tuottanut Helsingin kaupunki ja Lux Helsinki -festivaali. So welcome to the Fire Circus Valkea performance. The director of the show is Antti Sunila, dance choreographer Kristiana Casadio, and the show is produced by City of Helsinki and the Lux Helsinki Festival. Thank you.
Kiitoksia. Thank you.